ihan siis manifestoin, koska siis menee rahaa jo tohon Madridiin ja Roodokseen, niin en näytä. Hävesti. Kiitos Allu. Hienosti taas teit noita sun moderaattoriduunejas, koska joku nimellä Poittinen ei näköjään osannut niitä taas tehdä. No ei vaan, kyllä mä tiedän. Kiitos Kiki Ruususta. Pitäisikö mua se laturi tohon Money Making Machine? What the heck? En oo. Omadeis, hei emme. Kauheeta ja estoilla uhattiin. Sen verran vanha, että refleksit ei ole ihan meidän nuorten tasolla. No selkeästi se lukee sen kommentin vasta sitten, kun se on jo poistettu. Eli se ei yksinkertaisesti edes näe sitä kommenttia. Kiitos Jesse Inkinen. Hei emme. Siinä sulle Kiki Ruusu. Kiitos. Taksomykke. Meinasin olla täällä koko illan, mutta ainakin mennä ottaa viiviliveä. No mä ymmärrän sen. I get it. I get it. No ei. Kiki, kiitos noista ruusuista. User, kiitos ruususta. Kivat kynnet, eiks oo? Emmi teki taas mulle ihan upeat. So cute. Ja joo, nää meni katki. Tämän mä otin ite, kun se repsotti se edellinen niin pahasti. Ja tää meni padelissa rikki. Tää oli sitten taas jo puoliksi rikki, kun ruvettiin tekee näitä uusia, niin otettiin kokonaan pois. Oliko Viuhkamiina täällä? Oli. Mä en tiedä, mihin se lähti. Varmaan kattoo viiviliveä. Of course, always Emmi. Of course. Sanoko joku padel? Siis, jos me aloitetaan puhua on siitä jo vuosi. Yli varmaan. Onko Teerenpeli baari? Mun mielestä ei oo, mutta on se varmaan jollekin vanhuksille. No, ei nyt ruveta. Moi Bunnu! Ai niin, noit tarroja on nyt. Siellä on Bunnu-tarra, sit siellä on... Siellä pitäisi olla That's Crazy. Ja sit siellä on Samuelin kissa, Labbe eli Labubu. That's crazy! Toi on Labbe. On käynyt vaan apteekkarissa ja kahdessa jossain siinä. Ootko käynyt Albas Samperi? Se on ihan siis... mulla on ikävä Albaa. Mulla on niin ikävä sitä. Koska Alba on vaan siis... Siitä tietää, että kesä alkaa, kun Alba aukeaa. Tiedetään Ellan juoppoelämästä. Mitä te tiedätte? Mikä se sit on? Tommonen niinku... Mun mielestä se on enemmän tommonen aloittelupaikka. En mä niinku vetäis kännejä siellä. No okei, en mä kyllä monessa paikassa vetäis, mutta... You know. Oh my gosh. Petosen Panimon keikalla. Jaha, mikä se semmonen on? Mä en tiedä sit mikä se on. Moi, on best. Ja kiitos. Semmoiset kriteerit. Soittojuomalla. Vitsi, mä haluaisin kyllä jo, että Alba aukeisi. Se olisi niin kiva. Huomenna on palkkapäivä, jes. Ihanaa sulle. Mulla ei. Oh my days. Jos ottaa funkkiräppiä on Petoselta. Ihanaa, että sä tiedät näitä, vaikka sä et edes asu täällä. Love. Petosella parhaat jatkot. Ei ole. Ummet ja lammet, no hyvä. That's good. Olisin ollut aika paljon sut siihen promoa. Mitä mun olisi pitänyt tehdä? Koska siis milloin mun pitäisi olla siellä?
Koska mähän siis low-key on ehkä menossa Helsinkiin tossa joulukuussa. Niin se, että voinhan mä niinku poiketa siitä. Olla oma kaunis. Nyt lopetat. Heippa Ellan Klaani, menen katsomaan The Rookie. Hei hei Allu. Love you girl. Oh my days. Miksi mä en halua nyt näitä tänne liveen? What the heli? Miten mä saan noin... Poseiluu ja kävelyy. Okei. Okay. No ei kuulosta kovin vaikealta. Hello, koska mä kävelen sitä, kun sä kaadut. Ei, en pysty. Kansalaissivistystä. No siis, joo, kyllä mä tiedän sen, mutta nyt jos sä viittaat johonkin musiikkivideoon siinä kohdassa, niin en tiedä. En oo katsonut Juha Tapion yhtä ainuttakaan musiikkivideota mistään, joten... Mestarit mitataan siinä, että kuinka monta kertaa on noussut lolijätkä siellä. No kun tiiäks, mä luovutan siinä vaiheessa. En mä rupea nousee siitä. En viittaa musavideo. Okei. No kyllä mä tiedän sen kohdan sit. Oon mä joskus saattanut radiossa kuunnella tuon biisin. Vuonna 2010. Kun mä olen ollut 6-vuotias. Joo. Meinaatko, että se on vähän slowta ja ikuisesti makaa? No, joo. Naapurin tyttö. What the fuck? Nyt? Selitän YV joskus, okei. Okay. That's fine. Chatti Wilder. No, it's not as bad as has it been some other freaking day. Joo. Haetaan. Tiedätkö, mä en nouse omin jaloin siitä. Se olisi too much. OMG. Joo. En mä nouse siitä. Ehdottakaa mulle jotain hyviä pleikkapelejä, mitä mä voisin pelata. Mulla on siis Pleikka 4, niin ei mitään uusimpia, mitä mä en saa. Okei? Okay? Kaatunut pelikentällä. Missä pelikentällä? Mä en oo ikinä... Okei, no oon Jalista mä oon joskus pelannut, mutta... GTA 6. I wish. I freaking wish. Padel Pro, onko semmonen olemassa? Mä en edes tiennyt. I didn't know. Vitsi, mä unohdin katsoa ton Funlightin videon. Laitetaan nyt se Spotify. Vois mullakin ehkä se Spotify Wrapped sit tulla sieltä. Ketä te veikkaatte teidän Spotify Wrapped kuunnelluimmaksi biisiksi ja kuunnelluimmaksi artistiksi tänä vuonna? Mä haluan kuulla. Sitten kuunnellaan, tai siis katsotaan sit kun ne tulee, niin sitten, että ketä te oikeasti saitte. Ja nyt sitten ei niinku mitään, siis ihan oikeasti, ketä te olette kuunnellut. Koska mullahan siis oli viime vuonna ihan vitun hirveä biisi. Anteeksi, taas mä kiroilin. Mut mä en ikinä uskaltanut sanoa sitä. Tukeva periasento ja dominoit sijoittumisella. En kuuntele ketään. Et sä kuuntele musiikkia, that's boring. No ei. Vitsi kun mulla on näitä podcasteja täällä. Kun mä en käytä tätä mihinkään muuhun, tätä sovellusta. Itse kuuntelen tubeesta se, okei. Okay. En kuuntele ketään enkä mitään. No just. Isn't that boring though? Katsotaas. Onko täällä joku top on listat?
Kuunnelluimmat biisit.